tänään mä kerron teille, mitä suomenkielisiä sanoja sun kannattaa, tai mä sanoisin oikeastaan, täytyy välttää, jotta sä kuulostaisit enemmän suomalaiselta, etkä Suomen oppikirjalta. Mä luin tässä äskettäin suomeksi käännettyä kirjaa, ja mulla pisti silmään monta sellaista sanaa, jotka on ihan normaaleja suomenkielisiä sanoja, mutta joita me ei koskaan käytetä normaalissa puheessa. Ja tää johtuu siitä, että näillä sanoilla on synonyymejä, joita me oikeasti käytetään normaalissa puheessa. Silti sä näet näitä sanoja tosi usein suomenkielisissä kirjoissa tai Suomen oppikirjoissa, joten on hyvä tietää, mitä ne tarkoittaa. Mutta jos sä käytät näitä sun puheessa, niin sä kuulostat hyvin vanhalta. Ensimmäinen sana, jota mä en oo koskaan kuullut kenenkään muun kuin mun 98-vuotiaan isoäidin käyttävän, on sievä. Ja mä oon nähnyt tämän sanan niin usein Suomen oppikirjoissa. Samaan kategoriaan kuuluu tämän synonyymi soma. Ja sä et tuu oikeasti ikinä kuulemaan kenenkään suomalaisen sanovan, että jokin tai joku on sievä tai soma. Se on aina nätti tai tätä voimakkaampi kaunis. Toinen sana on leninki. Taaskin jostain syystä tosi usein käytetty sana suomenkielisissä kirjoissa, mutta please, käytä sanaa mekko, kun sä puhut suomea. Kukaan ei enää käytä sanaa leninki. Nää siis tarkoittaa ihan samaa asiaa, mutta leninki vaan on viime vuosituhannelta. Seuraavaksi sana, jonka mä muistaakseni kuullut mun isän käyttävän kerran, joten annettakoon se anteeksi, roosanvärinen. Roosa on suomen kielessä naisen nimi. Jos sä puhut väristä, niin käytä aina sanaa vaaleanpunainen. Vaaleanpunainen. Nykyään, jos sä puhut sellaisesta aika tummasta, kirkkaan vaaleanpunaisesta, sä voit käyttää sanaa pinkki, joka tulee tietenkin englannin sanasta pink. Mutta mä en käyttäisi pinkkiä esimerkiksi, kun mä puhun mun isovanhempien kanssa, koska ne ei välttämättä ymmärtäisi tätä. Viimeinen sana, josta mä halusin puhua, on ystävätär. Ystävätär tarkoittaa naispuolista ystävää, koska me ollaan lisätty tää tär-pääte. Mutta tää on erittäin vanhanaikainen tapa. Älä koskaan käytä tätä, koska tää vaan kuulostaa kummalliselta. Ja itse asiassa ystävälle mun mielestä paras sana on kaveri. Tässä oli siis 4 esimerkkiä sanoista, joihin sä saatat törmätä suomen kielisissä kirjoissa tai suomen oppikirjoissa, mutta joita kukaan ei käytä normaalissa elämässä, ja myös vaihtoehdot sanoista, joita sun kannattaa käyttää niiden sijaan. Ja näillä esimerkkeillä mä halusin havainnollistaa sitä, miten tärkeää on kuunnella normaalia arkipäivän suomea, eikä vaan keskittyä oppikirjoihin. Jos mä pistän nämä sanat yhteen, sievä ystävätär, jolla on roosanvärinen leninki, niin kuulostaa siltä, kun mä olisin lukenut jotain Jane Austenin romaania. Joka tapauksessa nähdään ensi videossa. Moikka!